Eli moi, täällä on Laku ja Boom. Ja kuten otsikosta huomaattekin, tänään meidän asia koskee vaihtopetsiä. Ja ennen kuin mennään videoon, niin muistetaan vaan, että juontajat ei ole vaihdossa. Mutta eiköhän sitten vaan mennä videoon. Eli aloitetaan näistä vähän niin kuin huonommista petseistä. Ensiksi on tämmönen mäykkä ja tää on ihan hyvässä kunnossa. Ja tässä päällä on vaan vähän tämmöistä pintalikaa ja tuolla on joku tämmönen viiva. Ja sieltä vierestä heti löytyy LPS-merkki ja sitten täällä on reikä. Sitten on jokaisen tuntema Violetti Collie, joka tuli kai 2010 tai 2011 joulukalenterissa. Siellä on kans joku pieni vika tuolla päässä ja ihan peruskulumia, mitä nyt melkein kaikissa vähän vanhemmissa petseissä on. Ja täälläkin löytyy tosiaan tuolta LPS ja pohjasta reikä. Sitten on tää keltainen seisova kissa, joka tuli tuosta samasta joulukalenterista, kun toi Colliekin tuli. Ja tässäkin on tämmöstä vähän tämmöstä pintalikaa ja jotain pieniä kulmia ehkä, mutta ei ole ainakaan meitä ikinä haitannut. Ja tuolta jalasta löytyy LPS-merkki ja sitten täällä on reikä. Ja sitten viimeisenä näistä niin sanotuista vähän huonommista petseistä on tämmönen Cocker Spanieli, joka on itse asiassa aika tosi hyvässä kunnossa. Täällä ei juurikaan ole likoja tai virheitä eikä kulumiakaan sitten. Ja tää on meidän mielestä aika söpö. Ja sieltä löytyy takaa LPS-merkki ja pohjasta reikä. Ja nyt tulee nämä vähän paremmat petsit. Eli ensimmäisen näistä on tää musta mäykkä. Monet myös tietää tämän aika hyvin. Tää on aika likainen. Täällä on tosi paljon pieniä tommosia naarmuja ja jälkiä. Me yritetään poistaa moni niistä, mutta kaikki ei välttämättä lähde pois. Ja tällähän on siis pohjassa magneetti. Tässä petsissä on tosiaan semmonen ehto, että me vaihdetaan tää vaan ja ainoastaan Popular Collieen valitettavasti, mutta me ei oikein viittitä antaa tää jostain seisovasta, koska tää on meille tosi tunnearvoinen ja tää on muutenkin aika arvokas petsi sinänsä. Sitten on tämmönen kokkeri ja tää on itse asiassa tosi hyvässä kunnossa, jos ei oteta huomioon nyt pieniä kulmia, jotka ei kyllä ainakaan mua ja Laku ole ikinä haitannut, joten joo. Ja tällä ei ole LPS-merkkiä ja tällä on reikä pohjassa. Eli sitten on toinen mäykkä ja tällä on tosiaan tullut tuohon kuonoon tommonen kulma, joka on aika hyvin näkyy, mutta ei se sinänsä ole hirveän usein meitä häirinnyt. Ja sitten täällä on muutamia virheitä. Esimerkiksi tuolta korvasta on vähän levinnyt maalia tuolta selästä, mutta ei hirveän häiritseviä ainakaan meidän mielestä. Ja sitten jotain satunnaisia naarmuja sun muita löytyy, mutta ei sen pahemmin. Ja tällä on tosiaan tuolla takajalassa LPS-merkki ja pohjasta löytyy taas kerran reikä. Eli sit on tämmönen harmaa-valkoinen collie ja tällä on vähän kulmaa tuolla nenässä ja kuonossa, mutta ei se ole ainakaan meitä sillain haitannut. Ja tän pää vähän pyörii tällainen tai tää on tämmönen löysä. Ja tällä ei ole LPS-merkkiä. Täällä pohjassa on nimikirjaimet ja magneetti. Eli mulle tällä petsillä on aika paljon tunnearvoa, joten mä toivon, että te huomioitte sen tässä vaihdossa. Ja sit viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, tämmönen aika hyväkuntoinen kissa. Seisokissa. Ja tässä on pintalikaa, tää näyttää tosi harmaalta tuolta pään takaa, mutta sen pystyy pestä pois ihan pelkästään vedellä. Ja tää on meidän mielestä tosi kiva petsi ja tälläkin on vähän tunnearvoa. Ja sillä on pohjassa reikä, eikä siinä ole LPS missään. Eli desessä lukee sitten vielä kaikki tarvittavat tiedot näistä vaihdoista ja siellä on myöskin varauslista. Loppuun nyt tulee vielä nämä meidän toivepetsit. Mutta eipä sitten meidän osalta varmaan sen enempää. Joten moikka!